Tänään keskustellaan vähän siitä, että kun mä oon vähän tehnyt tämän mokia tämän niin kuin kulttuurin suhteen, niin mä ajattelin, että mä nyt kerron teille, että mitä ei välttämättä kannata tehdä, jos te tuutte Japaniin. Eli aloitetaan. Julkiset. Julkisissa japanilaiset arvostaa sitä, että on rauhallista ja hiljasta. Eli toisin sanoen äänekkäästi puhuminen ei oo kovin suvaitsevaa, ei oo kovin kivaa. Niin, älkää puhuko äänekkäästi julkisissa. Ja myöskin niin kuin puhelimet pyydetään, niin kuin, siellä on oikeasti sellaisia niin kuin julisteita, missä sanotaan, että laita puhelin äänettömälle. Koska kaikenlainen melu häiritsee kaikkia muita ja sit se vaan tuo pahan mielen. Ja myöskin, koska se on julkinen tila, niin syöminen on kielletty, että ainakaan mitään haisevia ruokia ei todellakaan. Ja juominenkin jossain tilanteissa ei ole oikein ok, koska varsinkin jos on niin kuin ruuhka-aika, niin silloin siellä on niin paljon ihmisiä, niin jos alat juomaan jotain, niin se helposti läikkyy tai jotain, niin älkää tehkö niin. Toinen asia, mikä ei ole sillänsä suomalaisille hirveän erikoista, että Japanissakin kengät otetaan pois, kun mennään sisälle. Ehdottomasti. Ja joissakin paikoissa sulle annetaan niin kuin sisätossut, että mitä sä voit käyttää. Mä en itse koskaan tykkää käyttää niitä, koska ne on luultavasti liian pieniä mulle, koska mulla on iso jalka. Tai sitten ne on muuten vaan epämukavat, kun ne meinaa lähteä pois jalasta ja kaikkea tällaista, niin mä en oikein tykkää käyttää niitä. Sitten seuraava on niin ruokaan liittyen. Kolmas asia, joo. Otan nää mun puikat. Älä tekää puikkoja riisiin tälleen niin pystyyn. Äläkä myöskään ojenna mitään puikoilla. Silleen, että sä otat jotain puikoilla ja toinen ottaa sen niin kuin puikoilla. Koska nämä kaksi tapaa on niin kuin, näin tehdään hautajaisissa. Niin, mutta älkää tehkö tätä kumminkaan niin kuin arkipäivänä, koska se ei ole kovin kohteliasta. Ja myöskään, niin kun jos joku lautanen on kauempana, niin ei saa niin kun laittaa niitä, niin kun vetää mitään puikoilla. En ole ihan varma miksi, mutta älkää tehkö näin. Älkää antako tippiä. Siis, tää ei ole myöskään tapana Suomessa, mutta älkää missään tapauksessa antako tippiä. Siis ihan sama, vaikka sä antaisit niin kun, vaikka sulle jäisi niinku 10 senttiä niinku rahaa, ne juoksee sun perään, että ne saa palautettua sen rahan. Ihan oikeasti. Siis niinku, vaikka se olisi kuinka pieni määrä tahansa, niin niiden on pakko vain palauttaa se. Ne ei niinku hyväksy tippiä niinku millään tasolla. Sitten seuraava on teehen liittyen. Siis täällä juodaan tosi paljon teetä. Ja mä en itse asiassa tykkää kovin paljon teestä, mutta täällä ne tunkee mulle niin paljon teetä, niin mä oon niin kuin alkanut juomaan sitä. Mutta älä laita sokeria siihen. Siis kyllä täällä niin kuin turistirusissa, niin kuin turistipaikoissa ne tarjoaa kyllä sokeria, mutta niin kuin yleisesti ottaen sokeria ei laiteta teehen. Ja ne katsoo vähän oudosti, jos sä laitat sokeria teehen. Sitten, jos sulla on flunssa, niin älä niistä paperiin. Varsinkaan julkisissa tiloissa, koska sekin niin kun ajatellaan, että se on niin kun ällöttävää, bakteerit lentelee. Niin jos sulla on flunssa, niin tee tota. Vaikka se tuntuu vähän pahalta, niin silti tee tota. Koska niin, niistä menneen paperiin ei ole kuulemma kovin hyvä juttu. Muista pitää käteistä. Siis älä todellakaan luota siihen, että kortti toimii. Ensinnäkin mä pystyn tasan tarkkaan vain yhdessä convenience store lähikaupassa
vaan yhdessä lähikaupassa mä pystyn nostamaan rahaa. Et mä en yleisesti pysty nostamaan niinku mun kortilta rahaa niinku tyyliin missään. Ja lisäksi kortilla maksaminen on aika harvinaista. Et monissa paikoissa sä et edes pysty maksamaan kortilla. Joten pidä käteistä. Sitten älä mielellään kutsu ihmisiä etunimillä. Koska se on vähän sillä niin kuin, että jos sä tapaat jonkun ihmisen, niin sä käytät sitä sukunimeä. Koska sitten jos alat käyttää etunimeä, niin sitten olette jo kavereita ja tällaista. Niin siinä on vähän silleen... Mä ite vältän niin kuin viimeiseen asti käyttämästä kenenkään nimiä. Siis ihan oikeesti. Mä en todellakaan tykkää käyttää kenenkään nimiä. Koska ensinnäkin mulla on tosi huono nimimuisti. Ja mä muistan ne nimet joko väärin, tai sitten mä en muista sitä nimeä. Niin mun on vähän hankala niin kun, sanoa sen nimi, jos mä en tiedä sitä. Ja sitten mä pelottaa, että jos mä sanon sen väärän nimen. Niin tosiaan... ja lisäksi niin kun Japanissa käytetään niin kun kohteliaisuus niin kun päätteitä. Niin kuin san, chan ja kun. Kun on niin kun pojille, san on niin kun molemmille ja chan on niin kun tytöille. Eli mä olisin niin kuin Ida-chan tai Ida-san. Mä itse esittelen aina itteni etunimellä ja pyydän ihmisiä, että käyttäkää mun etunimeä, koska mä ärsyttää käyttää ihmisten sukunimeä ja mua ärsyttää, jos joku käyttää mun sukunimeä käytännössä. Ja varsinkin, jos on tyttö ja poika, niin silloin käytetään sukunimeä. Koska jos ne käyttää niin etunimeä toistensa kanssa, niin ne tyyliin seurustelee. Niin. Mä tykkään käyttää etunimeä aina, koska mä oon tottunut siihen. Ja lisäksi niin etunimet on yleensä vähän helpompia kuin sukunimet. Niin mä tykkään käyttää niitä. Ja myöskin poikien kanssa mä käytän sitä niin kuin etunimeä, enkä mä käytä mitään kohteliaisuuspäätteitä, koska mua vähän ärsyttää käyttää niitäkin. Koska tuntuu niin kuin viralliselta. Siinä tulee sellainen kuilu, että jos mä alan käyttää niitä vaikka se on niin kuin kohteliaisuutta, niin silti se tuntuu mulle vähän oudolta. Mutta yleisesti ottaen älä mielellään käytä niin kun heti ekana niin kun etunimeä. Riippuen sit siitä, jos se sanoo, että hei kutsu mua niin kun mun etunimellä, niin se on sitten ihan eri asia. Mutta tosiaan näissä kaikissa, mitä mä nyt sanoin, niin näistä kaikista pääsee läpi aika helpolla sen takia, koska on ulkomaalainen. Että ne ei voi tietää. Siis mä niin kun oon tehnyt vaikka kuinka paljon virheitä, mutta ne vähän niin kuin katsoo läpi sormien, koska mä oon ulkomaalainen, niin mistä minäkään mitään tiedän. Mut eikä tässä muuta. Moi moi!